7. tila. Ja seuraavana meillä on vuorossa Ratsu, joka on legenda jo eläessään. Tämä on hevosen 9. kerta täällä areenalla ja samalla tämä tulee olemaan sitten niin kuin viimeinen, koska kyseinen poni jättää edustustehtävät. Leonardo da Vinci, siitähän mä puhun, Jalasjärven ratsastajien ja Saana Pulkkanen istuu serässä tietenkin. Ja tulos 4 pistettä, aika 30-98, se oikeuttaa 7. kiloon. Seuraava vuorossa